täältä saattaa tulla ylläreitä vastaan, niin sanoen. Apuuma, apuuma, älä aja sinne veteen. Älä aja sinne veteen, ja niinhän sä nyt ajoit sen sinne veteen sitten. Pysy käynnissä laitteet, huhu. Ja silleen jatketaan taas My Summer Caria. Viimeksi jäätiin siihen, että rallisprinttiin pitäisi lähteä, ja tässä ollaan Dassin kyydissä ja lähtee kokeilemaan, jotka päästä sinne. On tää kyllä melkoinen raketti tää auton kiihtymä. Hyvä tuntunen ajaa, ei siinä mitään, mutta mihinkähän tää ei kiihdy. Bensaa tuntuisi olevan puolen tankillista, että sen suhteen on kaikki ihan hyvin. 80 vauhtia kuitenkin tässäkin jo nytettä. Ei siinä, katsotaan miten rallisprintistä tulee. Meillä on toi fatikua aika korkealla, että sitten paniikin omasta tupaan ajetaan ja toivotaan, että ei kuolla väsymykseen ennen kuin ollaan maalissa. Toivotaan suuresti, että Teemolla on baari auki sitten, kun päästään sinne, että saadaan kahvia heti kitaamme, koska muualtahan sitä kahvia ei saa muuta kuin Teemolta. Riskeles. Siis baarista. Toivottavasti se tulisi kyllä kahvi. Siitä mun mielestä oli keskustellut tuossa erään katsojan kanssa, että toivon, että tulisi kahvi peliin, ja samaa toivon kyllä minäkin. Hyvä tuntunen täältä meidän ratsuni ajaa, että mulla on luottavainen fiilis siihen, että me saatetaan rallissa tehdä tulostakin. Jos ei tehdä tulosta, niin tehdään se ulos. Eli tästä käännetään nyt sitten oikealle. Lähtöpaikka on täällä oikealla. Käänny. Voit sä vetää vaikka sitä päinkin sitten. Sammu siihen nyt. Joo. Suttua. Nyt suti. Mä kyllä erittäin haastava tää alkuosuus tästä sprintistä ennen kuin se menee tonne sitten niinku kleetarin paikkeelle, kun mä en tätä tieosuutta tässä ihan kauhean usein ajellut, niin täältä saattaa tulla niitä reitä vastaan, niin sanoen. Tulee siinä varmasti. Ota. Varsinainen mopo tää meidän auto. Tässä on heti tällainen haastava tiukka kurvi. Taskukone niitä pystyy vetää aika hyvin, ei mitään ongelmia. Tähän ajosuuntaan, mutta mitäs sitten kun tulee toistepäin, niin mä luulen, että toi fatikui kyllä nousee meille nyt ongelma, mitä kuollaan ennen kuin ollaan maalissa. Ai. No, ei se väliä. Sitten käydään patterikalla hinaamassa. Jaha, tää on junaradan ylitys niinku 3 vai 2 kertaa. Juu, 2 kertaa tän sprintin aikana. Huhhuh. No, mä veikkaan, että siinä päästään. Jaha. Onko täällä sprintti loppunut, joku toi ajelee täällä? Älkää nyt sanoko, että sprintti on loppunut, kun toi tulee vasta. Vai onko sekin kisassa mukana? Epäilen suuresti. Ei, älkää sanoko, että sprintti aika on loppunut. Koska se lähtö edes oli, mä en kyllä yhtään tiedä, kun mä en kurvaillut täällä suunnalla silloin, kun rallisprinttiä ajettu. Voi helvettolainen. Nyt alkoi koirakin huutaa siihen malliin, että on työ niin pitkällä, että ei ehditty juu, ja patikue nousee, oi, ja Tenhon kurvissa meinas käydä Exodus.
perkeleistä kykenee perkele. Ei auta muuta kuin mennä kotiin ja... Näyttekö hieno käsijärkeä? Mennä kotiin on mahdollisimman nopeeta, että kerkii nukkuun ennen kuin tää ukko kuolee, että on väsynyt. Vähän testailla tässä samalla, että kuinka lujaa mä onnistun tällä ajaa tällä autolla. Tätä sprinttipätkää. Tää on vähän niinku epävirallinen rallisprinttilähetys nyt sitten. My Summer Carin osalta Tinge. Tinge rallisprintti. Rallisprinttitreeni. No tossa sata kuitenkin vauhtia kai kohti. Aika jäyhää. Jäyhää toiminta. Ottaisin nyt kuolen väsymykseen, koska tää on vähän turhan kaukana nyt vielä kotoa. Mielellään ei lähtisi tätä hinailemaan tätä autoa mitään. Näin kautta. En muista mihinkä tässä mennään tänne päin ilmeisesti. Apuva, apuva. Älä aja sinne veteen. Älä aja sinne veteen ja niinhän sä nyt ajoit sen sinne veteen. Pysy käynnissä laitteet, puhku. Älä aja sinne toiselle puolelle veteen. Mitä hitolla tää pysy käynnissä? Se kävi ihan selkeästi tuolla niinku Jordanin puolella. Se on ihan selkeästi. No, ei tästä tullu rallisprintti video, vaan tästä tuli Tatsunin Kojajo video ihan selkeästi. Sitten vaan pelkästään. Ei tuu junaa. Hyvä. Niin se tie kääntyy tonne ja tonne ja... Saataiskohan me se viiahtimias kiinni vielä, jos ajattais tarpeeksi. Edellyttäis kyllä sitä, että ajattais sitten kanssa lujaa tästä. Pitkät palat päälle, niin näkee tän tien vähän paremmin. Tulee tiukka mutka. Ja vähän jarrua ja pienempi pykälä ja... Mutta kun... Kääntää mutkaa sisään ja... Tää spinnaa kyllä aika todella herkästi tää laite. Siinä taas tippua joku puskuri takka jotain ihan varmaan. Jaahas sä et sitten nousekka. Voi perkelee helvetti. Tää tietää kyllä sitä, että nyt tulee toi patikuemittari ja... Tekee meistä selvää. Käsijärva saatais pehkeet ympärille. Noin. Kyllä. Älä please kuolle väsymykseen. Älä please kuolle väsymykseen. Ei oo kotiin enää onneksi pitkä matka. Tuurilla saatetaan selvittää. Mikäli vaan selvitään täältä nää mutkat kunnialla läpi. Vähän toinen tiukempi, mutta... Vilkku päälle, että... Sitten katsotaan, miten risteyksissä onnistuu käsijarrulla kääntäminen. Ei ainakaan yhtään onnistu. Toi. Noo. Tästä videosta nyt tulee erittäin lyhyt. Lyhyehkö Tatsunin testin koeajovideo vaan. Testataan, että tää varmasti toimii. Sitten kelaillaan kyllä ihan selkeästi. Ellei tässä nyt sitten tuu... Nyt tai päivitystä tässä näitten välipäivien aikana, kun on muita pelejä tässä pelattavana, niin... Jos tulee päivitys, niin sitten mä koitan tehdä... Sitten vähän aikataulu muuttuu tuota pelien osalta sillä, että... Jos tulee siis laajempi päivitys, ei mitään, että jos tähän tulee saa uusi kahvipaketti myyntiin Teemolle, niin mä... En mä sen vuoksi ala tuota aikataulujani muuttamaan, mutta jos tulee joku isompi systeemi, päivityspaketti tähän, niin sittenhän mä teen ensisijaisesti kyllä My Summer Carista videon. Muuten jatketaan ihan tällä normaalilla aikataululla, mikä tässä on ihan hyväksi havaittu, että yksi tai kaksi videoa viikossa, että on... Tai nyt itse asiassa tässä niinku...
höpöttelen, niin... Niin. Kolme videoa tuli tällä viikolla. Mutta kun siihen vaan vehkeet sammutas, noin hyvä. Ja sitten vaan niinku äkkiä äkkiä ulos täältä vehkeestään nukkumaan. Takaluukku sinne taas jäädä johonkin matkan varrella, mutta sille ei nyt niin väliä. Kun nyt päästiin tänne kotioon ja mennään nukkuun ja herätään seuraavaan päivään paremmalla fiiliksellä. Ei kuoltu. Hess. No. Tämä video oli nyt sitten tällä kertaa tällainen. Tulipahan ainakin koitettu, että toi Datsuni toimii ja sillä on hyvä lähteä rallisprinttiä vetää sitten seuraavan kerran mahdollisesti. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, niin painakaa ihmeessä se... Kuinka päin se nyt sitten tuolla onkaan tuossa. Ja heittäkäähän kommenttia. Ihmeessä. Kommentoikaa, että moro. Mä haluan nähdä kommenteissa 44 kappaletta moroa. Eikä en yhdeltä henkilöltä, vaan eri henkilöiltä. Jep, jep. Ja tykkäyksiäkin olisi... no 200 tulee aika iisisti, mutta 200 tykkäystä olisi aika kova tälle videolle. Tinkä kiittää ja kuittaa sitten, kun tulee 200 täyteen. Ja... Toivottavasti nyt sitten jo seuraavassa jaksossa päästäs vetään toi Saamarin rallisprintti. Se kummittelee niin kauan, että se on pakko vetää jossain välissä. No mehän käytiin kato tuolla jo aika kaukana. Niin, kyllä. No. Ei, tarvittiin käydä täällä asti kääntämässä. No, kyllä. Kiitos ja näkemiin.